Tervetuloa kaikille tähän Greenlinein markkinointisuunnitelmakoulutuksen osa 1. Ja minä olen Hanhervaara Sirpa ja minä olen täällä Rovaniemellä kertomassa teille tästä mahdollisesta. Ja täällä on uusia ihmisiä täällä kuulolla, mutta noin 4 viikkoa sitten lähdin mukaan tähän liiketoimintaan. Vähän hoomoillasena ihmettelin, että mistä tässä on kysymys, että mikä se on se tuote ja miten tämä yritys toimii. Ja nämä 4 viikkoa on ollut kyllä todella mielenkiintoisia ja tämä markkinointisuunnitelma on oikeasti vallankumouksellinen. Eli no, nyt ei ole mikään muu vuosi kuin 2014, niin onko se jotenkin ihmeellistä? Ei se minun mielestä ole, mutta tässä on tapahtunut jotakin aivan suuremmoista tässä verkostomarkkinointialalla. Ja tämä markkinointisuunnitelma on loistava. Ja minä mielelläni en ole näissä naamakuvissa ollenkaan, mutta minä varmasti kohta laitan sen pois sieltä, että ihmiset voivat sitten keskittyä tuohon kuviin, mitä minä laitan, että minun ei tarvitse sitä häirintöä, niin mennään tästä eteenpäin. Eli mä kerron nyt, että miten tässä aloitetaan tätä hommaa. Ja tässä on tämä perusfakta tästä alusta, että vähän, että miten aloitetaan lisenssillä ja mitä tarkoittaa tämmöinen member-asema ja mitä on kuukausittainen aktivointistatus, mikä on niin tässä yrityksessä kuukausivolyymi, mitä tarvitaan. Ja sitten mitä tarkoittaa henkilökohtainen tiimi ja online-markkinointisuunnitelma ja poolibonus, kun rakentaa verkostoa tai poolibonus, kun ei rakenna verkostoa. Eli tämä on sellainen aika spesiaali yritys, että tässä voi olla mukana vahvasti verkostossa, vaikka itse rekrytoikaan ollenkaan. Ja tässä yrityksessä on 2 tämmöistä hienoa osa-aluetta, jota minä rakastan molempia. Eli tämä vihreä energia, luonnon hyvinvointi ja uusiutuvien energialähteiden käyttö on yksi tosi tärkeä juttu ja lähellä mun sydäntä. Ja historiassahan on se, että olen Luonnonsuojeluliitollekin tehnyt töitä muutaman vuoden. Ja sitten tämä verkostomarkkinointi, niin 2 tosi isoa liiketoimintasektoria on nyt yhdistetty. Ja tästä voi olla tulossa aika iso kansainvälinen projekti. Ja se, mitä olen nyt tässä tehnyt, niin suurin osa ihmisistä on kiinnostunut tästä vihreästä energiasta, että se vetää puolensa ja siitä saa sellaista positiivista kiinnostusta ihmisiltä. Eli täällä on helppo lähestyä ihmisiä tällä mahdollisuudella. Ja tässä on tuotteet, on green-osakkeita. Ja tällä yrityksellä on aurinkokenno- ja tuulivoimalalaitoksia, ja niiden osakkeita on ne tuotteet. Ja se startti menee sillä tavalla, että jokaisella jälleenmyyjällä on lisenssi, se on 30 € ja siihen tulee aloituspakkaus, niin se on oikeasti netissä oleva tietojärjestelmä. Eli sulla on oikeus myydä näitä osakkeita asiakkaalle, sitten sulla on nettisivu. Ja tässä voi kirjautua saman tien tästä mukaan 30 ja lähteä sitten rakentamaan sitä liiketoimintaa. Ja tämä kuukausittainen aktivointi tässä liiketoiminnassa on se 50 €, eli se on oma volyymi. Se ei ole, tässä ei nyt tarkoitus, että sinä myy 50 €, vaan sä ostat itse 50 € aina 1 osakkeen kuukaudessa. Ja sitten se pätevöittää sinut kaikkiin palkkioihin. Niin yksinkertaista. Ja tässä on sellainen järjestelmä, että jos joku haluaa varmistaa sen, että tulee hoidettua se 50 € aktivointi, niin tässä on automaattinen pätevöityminen, sieltä voi kohdentaa sieltä nettisivuilta sen ensimmäiset 50 € niin, että ne menee automaattisesti 30 päivän välein se 50 € osto, eli sillä saa sen 1 osakkeen sitten, ja vuosien saatossa tulee ansaitsemaan aika paljonkin näistä osakkeista, koska yrityksen tuotto sieltä sähkön tuotannosta, niin se voi olla ihan merkittäväkin. Eli tässä todellakin tienataan niin kuin 2 tavalla. Minusta tuntuu, että minulla jäi tuossa joku kalvon välistä, koska tässä olisi pitänyt kertoa sekin asia, mutta katson vielä taakse. Joo, tässä näin. Eli myyntipartnereiden luomasta verkostomarkkinointiliikevaihdosta, eli he rakentaa tiimiä ja myy näitä osakkeita ja sitten voi olla asiakkaita, jotka ostaa niitä osakkeita. Plus sitten tässä on vielä tämä sähkön tuotosta tuleva tulo. Ja tästä myyntipartnereiden liikevaihdosta 50% siirretään Greenline-osakkeisiin. Ja sitten jos joku on asiakkaana suoraan, että hän ei ole tässä verkosto-operaatiossa mukana ollenkaan, niin siitä liikevaihdosta siirretään 90% näihin osakkeisiin. Ja tämä yrityshän rakentaa näitä voimalaitoksia sitten. Ja mä menen tähän henkilökohtaisen tiimiin, mitä se tarkoittaa. Eli kun tämähän on normaalia, tuttua juttua verkostobisneksessä, että kun itse sponsoroidaan ihmisiä mukaan
niin jokainen ensimmäisellä tasolla niin avaa uuden linjan. Ja tässä on, näillä linjoilla on se tärkeä merkitys, että rakennetaan näitä linjoja. Ja tietenkin niin jokainen heistä taas voi rakentaa sitä omaa ykköstasoa ja näin sun tämä yksi linja kasvaa tällä tavalla. Ja sitten sulla voi olla monta linjaa, vaikka 3 linjaa, tai 4 tai 5. Ja tässä yrityksessä on semmoinen spesiaali juttu, että esimerkiksi tämä tyyppi täällä ja sitten vaikka tämä tyyppi täällä, niin normaalisti tämmöisessä Unilevel-järjestelmässä niin ei niillä ole mitään tekemistä keskenään, että ne ei voi ansaita siitä toistensa työstä. Mutta tässä järjestelmässä se todellakin toimii niin, että kaikki voivat ansaita toisten työstä, niin aikaisemmin tulleet kuin myöhemmin tulleet. Menee eteenpäin. Eli kun tässä on tämmöinen vallankumous, tässä on yksi maailmanlaajuinen linja, vain yksi linja. Kaikki ihmiset tulevat peräkkäin. Silloin kun sinä päätät lähteä mukaan tai olet jo lähtenyt mukaan, niin sen jälkeen kaikki maailmanlaajuiset eri puolilta maailmaa tulevat yhtiöön liittyvät jonkun kenen tahansa sponsorin kautta. Ne tulee sitten sen ihmisen alle, joka liittyy ennen heitä. Eli tällä tavalla tämä menee. Ja jos sinä olet nyt vaikka tuossa noin ja lähdet rakentamaan sitä ja sinun ensimmäinen ihminen saattaa tulla vaikka tuohon kohtaan, vaikka kun sinä on ehtinyt tulla jo muiden toimista. No mitä sitten tämä tyyppi voi hyötyä siitä, että täällä aikaisemmin ollut lähtenyt mukaan? No, tämä henkilöhän ei voi laittaa tänne alle, vaan se on vain yksi linja. Näin tämä systeemi toimii. Eli eri puolilta maailmaa, kun tulee porukkaa mukaan, niin ne tulee sitten aina vaan kaikki alekkain. Ja tämä on minun mielestä, kun olen tällä alalla ollut 20 vuotta, niin tämä on kyllä vallankumouksellista, että se liikevaihto ja se tiivi rakentuu yhdessä kaikkien verkostojen tai jälleenmyyjien toimesta. Ja tässä seuraavassa, niin kun sinä olet lähtenyt mukaan ja otat niitä ihmisiä mukaan, niin ne tulee kaikki sun alle sitten. Ja oma kokemus on tämän 4 viikon aikana ollut se, että sitä porukkaa todellakin tulee sinne tiimiin. Eli nyt viimeisen vuorokauden aikana on tullut yli 150. Ja mulla on jo, eilen oli vielä 1500 ja nyt on jo yli 1800 ihmistä mukana. Eli sinne tulee, nyt alkaa kiihtyä oikeasti tämä tahti. Eli kun kaikki sieltä yläpuolelta tulleet, ne laittaa ihmisiä mukaan. Ne uusimmat, jotka on tullut mun jälkeen, ne laittaa sinne ihmisiä mukaan. Eli se tiimi, vaan se ketju kiertää sitten ympäri maailmaa niin sanotusti. Joku sanoi mulle, että tämä on niin paketti kiertää sitten ympäri maailmaa, niin kuin tuossa noin viivat sanoivat. Mutta eihän tässäkään ihan itsestään sitä tuloa tehdä, että kyllä tätä pitkäjänteisesti täytyy rakentaa. Eli mä erottelen nyt tästä 2 asiaa, eli mitä tarkoittaa pätevöityminen ja mitä tarkoittaa palkkiot. Ja pätevöityminen on sitä, mitä käytiin äsken läpi, eli tähän totta kai otetaan henkilökohtaisesti partnereita mukaan ja autetaan sitten ihmisiä rakentaa sitä tiimiä, eli sitten rakentuu sitä tiimiä. Kun sun ykköset alkaa ottaa niitä omia ykkösiään ja niin edelleen, niin tämä on ihan normaalia tiimin rakentamista. Mutta kaikki ihmiset, jotka tulee sinun jälkeesi tässä yrityksessä, oli ne kenen tiimissä tahansa, niin niiden sen luoman volyymin perusteella sinun palkkiot lasketaan. Ja siinä on tämä vallankumouksellinen ajatus. Eli se on paljon hauskempaa ansaita sitten koko maailman liikevaihdosta kuin vain oman tiimin liikevaihdosta. Eli kaikki puhaltaa samaan hiileen. Ja tässä on sellainen puolibonusjärjestelmä, että 40% kaikesta liikevaihdosta, eli tästä verkostoliikevaihdosta jaetaan tuonne tasavertaisesti 10 pooliin. Eli se idea on näin, että jokaisessa näissä poolissa on 4% koko maailmanlaajuisesta liikevaihdosta, joka on niin sanotusti sun jälkeen tulleiden liikevaihdosta. Ei sieltä yläpuolella tulevien, koska siinä on sitten oma järjestelmänsä, niillä on sitten eri puoli. Eli jokaisella on vähän eri kokoinen se puoli. Ja sen takia sillä on suuri merkitys, että missä kohtaa lähtee liikkeelle tai missä kohtaa ottaa tämän lisenssin, koska välittömästi alkaa kertyä sitten sinne niitä muita partnereita. Ja volyymiä alkaa sitten kertyä 1.4. eli kun tämä yritys on kick-off vai freelance-vaiheessa ja kick-off-päivä, eli aloituspäivä on 1.4. ja vasta sitten tähän yritykseen voi lähteä niin kuin rakentaa bisnestä niin kuin rahalla, voisiko sanoa näin, että käyttää sitä rahaa siinä pätevöitymisessä.
Ja tässä on sellaisia järjestelmiä, että tässä pystyy näihin pooleihin pätevöitymään sillä tavalla, että ottaa henkilökohtaisia partnereita mukaan. Me puhutaan aktiivisista. Aktiiviset on niitä, että niillä on vähintään se kuukausiaktiivisuus 50 € ja he ovat valinneet sieltä asemakseen vähintään member-aseman, josta kerron kohta lisää. Ja sitten kun on kulta tai sitä ylemmät aina Crown Diamond-aseman saakka, niin se pätevöityminen perustuu henkilökohtaisten aktiivisten partnereiden määrästä, eli mitä on itse ottanut mukaan, ja sitten niiden aktiivinen partnereiden määrästä, jotka on tullut sinne sinun henkilökohtaisen tiimiin. Sillä tavalla pätevöidytään. Mutta muistutan vielä, kaikki sinun jälkeesi tulleet ihmiset, niin niiden luova koko volyymi lasketaan sinne pooleihin. Tässä näet nyt ne 10 poolia, joihin siis joka ikiseen laitetaan se 4% siitä liikevaihdosta, joka kertyy sun jälkeesi. Ja tässä voi edetä niin kuin pronssiksi sillä tavalla, että ottaa 2 partneria itse mukaan, jotka ovat vähintään niin kuin jäsenasemassa. Eli tähän pääsee sitten jäseneksi niin 100 €. Ja se etenee sillä tavalla, että sitten kun sulla on ne 2 jäsentä, jotka on vähintään niin kuin 100 € paketin ottaneet, niin silloin sinä olet sitten pronssi. Ja sitten sinä olet oikeutettu saamaan tästä ykköspoolista palkkioita. Ja sitten kun sinä olet sponsoroinut 4 ihmistä, niin, ja sitten sinä nouset silveriksi ja saat tästä kakkospuolistakin palkkioita. Eli silloin kun nousee silveriksi, saa näistä molemmista puolesta, koska jos on silveri, niin on myös pronssi. Niin silloin saa näistä molemmista puolesta palkkioita. Ja sitten kulta-asemaan pääsee sillä tavalla, että no niin kuin nämä 2 ensimmäistä oli niitä, että riittää, että itse sponsoroi. Joku voi olla hyvä sponsoroiva, mutta ei niin kuin ole inspiroitumista tiimin rakentamisesta, tai nämä ihmiset ei ole sellaisia rakenteita hänellä tuossa tiimissä, niin se ei haittaa, koska on oikeutettu niin puolella. Kultapooli on sitten sellainen, että otetaan 5 henkilökohtaisesti itse mukaan, ja sitten nämä 5 ottaa myös porukkaan niin, että sulla on tiimissä 10 ihmistä. Ja silloin siihen pääset kultapooliin, ja olet oikeutettu myös tuohon hopea- ja pronssipooliin. Eli 3 poolia sulla on käytössä. Ja minun arvaus on, että suurin osa ihmisistä tulee olemaan näissä 3 ensimmäisessä poolissa. Näihin on tietenkin helpompi pätevöityä. Spesialisti vaatii jo jonkun verran operaatioita, eli täytyy olla 7 henkilökohtaisesti sponsoroitua ja sitten tiimissä 50 ihmistä. Ja tämä master-juttu on täällä keltaisella sen takia, että se on niin eräällä tavalla tämmöinen avainasema. Niin kuin kaikissa verkostoyrityksissä on joku johtaja-asema, niin täällä on tämä master. Ja masteriksi pääsee sillä tavalla, että sponsoroi 10 ihmistä mukaan ja sitten tiimissä on yhteensä 200 ihmistä. Ja tällainen työ, niin se vaatii työtä, se ei ole tietenkään tule ihan itsestään. Mutta tässä on sellainen tämä järjestelmä, että tämä kyllä aika nopeasti monistuu, nimittäin ihmiset rakastaa tätä ideaa yhdestä linjasta ja siitä, että koko alapuolella olevasta volyymista maksetaan palkkioita. Ja sitten nämä poolit on sellaisia, että tässä pystyy pätevöitymään näihin pooleihin ihan kätevästi. Katson vielä tuolta taaksepäin, koska täällä oli jotain sellaista, mitä minä olisin halunnut kertoa vähän enemmän. Mutta se taisi mennä niin nopeasti ohi. Minulla ei sanomatta täällä. Eli kun tässä on tämä startti, eli kun aktivoituu verkostomarkkinoijan asemaan, niin täytyy ottaa se 30 € lisenssi plus vähintään 100 € maksava asema, eli se on member-asema. Ja siinä saa 2 tämmöistä green-osaketta. Ja minä kohta näytän niitä, jossa on näistä isommista paketeista. Tämä on niin se minimi, että aktivoituu saamaan verkostomarkkinointipalkkioita näistä pooleista. Anteeksi, kun hyppelen tällä tavalla, mutta tämä meni jotenkin nopeasti tämä järjestelmä käsistää. Niin nopeasti. Mutta ei mitään. Kertauksena mennään täältä. Ja mä otin näissä pooleissa nyt menossa. Eli totta kai tämä master-asema on se ykkösjuttu. Ja sitten opetetaan kaikkia, jotka innokkaita, niin saavuttamaan tämä master-asema, niin sitten päästään timantiksi noustaan, ja siinä täytyy olla jo tiimissä 1000 ihmistä. Että tämä masterista timantiksi, niin se on aika merkittävä hyppäys. Sulla tarvitsee olla vaikka esimerkiksi 5 masteria siellä sitten, mutta käytännössä se voi olla, että sulla on 4 masteria ja sun tiimit
kasvaa sillä tavalla, että 4 linjaa kasvaa koko ajan. Tässä nimittäin Crown Diamondiksi pääsee silloin, että ottaa 20 itse mukaan, mutta näistä osa voi olla vain pelkästään sijoittajia, että ne ostaa vain pronssipaketin ja ne ottaa sieltä pronssipalkkiot viikoittain. Ja sitten sulla on 4 semmoista linjaa, jossa on 5000 ihmistä. Ja silloin sinä nouset Crown Diamondiksi. Eli saat 10 poolista palkkioita ja tässä on 1 nolla liikaa, eli 20 000 ihmistä kun on tiimissä, niin se riittää. No, se on aika paljon. Ei mulla koskaan 20 vuoden aikana ole 20 000 ihmistä ollut tiimissä, mutta tässä yrityksessä aika jännästi on mennyt nyt tämä ensimmäiset 4 viikkoa. Että kun mä oon henkilökohtaisesti sponsoroinut nyt 12 ihmistä mukaan, ja tämä 12 ihmistä on yhteensä sponsoroinut jo, tänään me katsoin sitä lukua, niin se oli aivan uskomaton, se on yli 260 ihmistä. Eli 4 viikossa tommonen tiimi, 260 ihmistä. Siellä mulla on yksi semmoinen linja, jossa on tosi kansainvälistä porukkaa, että se verkosto on jo tässä 4 viikossa kasvanut tuonne yli 20 maahan. Ja tähän on laskettu vain ne maat, jotka on siellä henkilökohtaisessa tiimissä. Eli tämä todellakin on tämmöisesti nopeasti kasvava tämä yritys, kun avaa suunsa ja alkaa kertoa, niin tämä ihmisiä kiinnostaa tämä yksi linja ja he lähtevät mukaan 30. Sitten tästä kysytään paljon, että no paljon tuossa pronssipoolista pystyy ansaitsemaan. Entäs sitten kultapoolista? Entäs masterit? Mitä ne voi tienata? No mastereista voi sanoa sen verran, että ne voi tienata maksimissaan 1500 € viikossa. Eli kun täällä on nämä ylärajat tietenkin. Eli kun nyt ihmiset lähtee mukaan, joku lähtee 5 vuoden päästä, niin eihän se ole reilua, että meillä olisi sitten 5 vuoden päästä tulleiden poolissa niin kuin masterit tienaisi niin 100 tonnia viikossa, koska on tullut niin paljon sitä porukkaa. Ei, vaan siellä on yläraja 1500, että kaikki pystyy ansaitsemaan sitten sen 1500 € viikossa. Eli tämä yritys maksaa viikoittainen palkkio. Ja Timantilla on sitten omat rajansa 5000 € ja mä muistan niitä ulkoa vielä, ne käydään seuraavassa koulutuksessa läpi, mutta Crown Diamond nyt pystyy tienaamaan sitten 75 000 € viikossa, plus muita bonuksia siinä on. Eli miten se sitten lasketaan se poolibonus? Siihen vaikuttaa 3 eri asiaa. Eli sitä ei voi etukäteen laskea, mutta vähän ajan kuluttua tietenkin voidaan antaa jo keskiarvoja siitä, että minkä verran se palkkio voi olla. Eli kun se palkkion määrä on riippuvainen 3 asiasta. Eli mihin pooliin olet itse pätevöitynyt, oletko vain pronssipoolissa tai silverpoolissa, ja kuinka monta partneria on yhtä aikaa pätevöitynyt näihin pooleihin. Ja sitten mitä siellä alapuolella on syntynyt sitä liikevaihtoa. Eli no joo, mulla on nyt siellä 1800 ihmistä alalinjassa ja siellä on volyymia sitten ensi viikolla alkaa nähdä, että minkä verran sitä tulee sitä volyymia. Se, joka liittyy tänään mukaan, niin hänen volyymissa on sitten viikon päästä tietenkin aivan eri, koska sinne ei ole vielä ehtinyt tulla niin paljon porukkaa. Eli sillä on suuri merkitys, että minkä verran siellä alalinjassa on sitä kansainvälistä tiimiä. Eli meillä on niin henkilökohtaiset ykköset, sitten meillä on oma tiimi ja kansainvälinen tiimi. Eli siihen vaikuttaa tietenkin se. Mutta positiivista tässä on erittäin positiivista tässä on se, että nämä sinun tulot lasketaan tietenkin sinun henkilökohtaisen tiimin liikevaihdosta ja tästä maailmanlaajuisesta online-liikevaihdosta sinun alapuoleltasi. Eli no joo, joku voi tykätä, että omasta tiimistä on hyvä rakentaa, hyvä luomaan tiimejä ja näin poispäin, niin tienaa ihan hyvin silläkin tavalla, mutta kyllä minä mieluummin jotain palkkioita sitten kaikkien minun jälkeen yritykseen liittyneiden liikevaihdosta. Eli sama juttu sullakin. Totta kai me halutaan sitä täällä, me tiedämme täällä sellaisia ihmisiä, jotka ovat rakentaneet verkostoja aikaisemmin, se systeemi menee näin. Siinä on suuri mahdollisuus kyllä. Ja sitten tietenkin niin näistä poolibonuksista, niin se tuleva tulo, niin se voit ymmärtää, että tänne pronssiasemaan, niin no, se on aika helppo saavuttaa, sponsori 2 ihmistä mukaan ja silloin olet pronssi, kun olet ottanut sen member-aseman itsellesi. Ja he ovat myös vähintään membereitä, niin silloin se on pronssipoolissa. Mutta se on hyvä paikka, sillä alkaa viikoittain tulla rahaa, kannattaa pätevöityä. Sitten hopeapoolissa, no siellä tulee vähän enemmän olemaan porukkaa tietenkin, koska siinä täytyy jo 4 itse ottaa mukaan. Ja kultapoolissa oli jo 5 itse ja tiimissäkin täytyy olla yhteensä 10. Spesialisti on ja vaatii jo ihan
ihan systemaattista touhua, että on 7 ihmistä ykköstasolla itse ottanut ja 50 tiimissä. No masterit, totta kai, mastereita tulee olemaan vähemmän, eli se tulo tulee olemaan joka ikistä poolista aina suurempi, koska siellä tulee olemaan vähemmän ihmisiä niissä pooleissa. Eli jos sillä 4% jaetaan joka pooliin, jos masterpoolissa on vaikka vain 10 ihmistä sen sijaan, että pronssipoolissa on 100, niin se 4%, niin totta kai masterit tienaa enemmän. Se on luonnollista. Sitten kun mennään eteenpäin, niin tässä on virhe. Tässä pitäisi olla 3 tähden timantti ja 2 tähden timantti. Näin. Ja 1 tähden timantti. Eli tämähän on pitkäjänteistä työtä, että ei tässä hetkessä nousta niin timantiksi. Timantti vaati jo, tämä alin asema vaati sitä 1000 ihmistä. Mutta timanttipoolissa voi olla vähän. Se, joka pääsee ensimmäisenä timanttipooliin, eikä siellä ole muita, niin silloin hän saa sen 4%. Että jos sinä olet siinä ensimmäinen, saat sen koko 4% sitten siitä poolista. Siinä ei ole muita siinä poolissa, sun alapuolella ja siinä järjestelmässä. Ja sitten taas 1 tähden timantiksi, niin se on taas oma operaatio, se nosta sinne. Eli siellä on vielä harvemmassa porukkaa. Eli 3, jos nousee Crown Diamondiksi, niin siinä voi mennä kauan aikaa ennen kuin siellä on ketään niin täällä niin sanotusti huipulla. Nyt tämä lähti piirtämään tämä kynä ihan omiaan, sanoo se lopetti. Eli tämä on pitkäjänteistä työtä, mutta masteriksi ensin. Jokainen menee askel kerrallaan ja sitä kautta etenee tätä hommaa. Rakentaa normaalisti verkostoa ja ajan saatossa tämä tulee menemään eteenpäin. Ja yrityksellä on tämmöinen visio, että noin 20 000 aktiivista partneria on tämän vuoden loppuun mennessä tässä yrityksessä. Mutta se jää nähtäväksi, että onko sen verran, onko vähemmän vai enemmän, niin mulla on hyvä tutina tästä. Ja sitten tässä on aika jännä tämmöinen poolibonus ilman sponsorointia. Se tarkoittaa siis sitä, että kun monethan rakastaa verkostomarkkinointia ja he ovat olleet mukana jossakin, mutta he eivät välttämättä ole onnistuneet kovin hyvin sponsoroinnissa ja näyttävät, että ei tämä ole mun juttu, että en mä saa ketään kumminkaan mukaan. Tai heillä ole aikaa tehdä sitä sponsorointia. Tämä yritys tarjoaa nyt poolibonustulot ilman myyntiaktiviteettia. Ja tämä on erittäin merkittävä vaihtoehto myös verkoston rakentajillekin. Katsotaanko tätä asiaa. Eli tässä pystyy aloittamaan korkeammalta uraportaalta. Rahalla saa ja hevosella pääsee, niin tässä pystyy lähteä sillä tavalla, että jos lähtee suoraan pronssipaketilla, eli sinä sai ne 4 osaketta, niin automaattisesti pätevöityy tuohon ensimmäisen pooliin, vaikka olisi ketään sponsoroida. Ja sitten voi aloittaa myös silverinä, ja sitten saa jo 2 poolia viikoittain palkkioita. Se, että sitten voi laskea sitä, että jos ottaa esimerkiksi tämän masteraserman heti. Jos tämmöinen raha on käytössä ja haluaa rakentaa verkostoa, niin ottaa heti tämän 5 000 € maksavan paketin, saa sillä 100 osaketta ja pätevöityy heti näihin 5 ensimmäiseen pooliin. Ja sitten voi rakentaa itsensä sitten jälkikäteen näihin pooliin, koska sitten taas masteriksi, joka on rakentanut masteriksi, niin siellä on sitten kertakorvaus. Sitten ensi kerralla puhun siitä enemmän. Ja tässä on loistava mahdollisuus siihen. Tämä on eräällä tavalla myös passiivista tuloa. Eli joku voi ottaa suoraan tämän 5 000 € paketin, näitä muuten saa ottaa 5 henkilökohtaisesti. Ja lähtee tällä tavalla eteenpäin tässä näin, niin se toimii. Tai jos tuntuu, että ei halua sitä 5 000 heti laittaa, niin voi ottaa vaikka ensin tämän spesialistiasennon, että saa 4 ensimmäistä poolia. Ja 60 päivän sisällä, kun korottaa itsensä, niin tarvitsee maksaa se 2 500 € sitten siitä välissä. Voi tälleen 2 osassa sitten nousta, mutta siinä on jo ehtinyt tienaamaan tässä spesialistina aika paljon. En osaa sanoa, mitä se tulee olemaan, mutta on kuitenkin ehtinyt tienata niistä 4 poolista joka viikko. Eli kun porukkaa tulee lisää koko ajan, niin sieltä tulee niitä rahoja, mutta ensi kuussa sehän aletaan näkemään, että kuinka jännäksi tämä touhu menee. Ja sitten se menee sillä tavalla eteenpäin, että kun otetaan valmiiksi tämä paketti, niin ei voi sanoa, että mitä sieltä puolesta tulee. Siellä on ihan samat pelisäännöt kuin näissä verkostorakentajilla. Eli se menee näin, että se riippuu siihen, mihin pooliin on pätevöitynyt, onko siinä kultana, hopeana, spesialistina,
onko sitten lähtenyt ihan masterina suoraan. Ja kuinka monta partneria on sitten siinä poolissa ja mikä siellä alapuolella oleva liikevaihto on. Niin siitä se riippuu, että paljon sitä pystyy tienaamaan. Mutta tässä on myös sama pelisääntö, anteeksi hyppäsi jo liian, lähti menemään. Niin se on sama pelisääntö, että nämä masterit, niin, jotka ostaa itselleen paikan, niin heillä on myös kuukausiaktiivisuus 50 €. Eli, mutta siinä voi jo odottaa, että varmaan masterit tienaa jo paljon enemmän kuin se 50 € siitä, että mitä saa kuukaudessa, kun on ne 5 poolia, sehän on erittäin todennäköistä. Niin silloin se hoituu aktiivisesti se 50 € jo niistä olevista tuloista. Ja sitten kun niitä osakkeita tulee koko ajan lisää, niin siellä on 100 osaketta ensin, mutta esimerkiksi 5 vuoden päästä, niin siinä sitten kun lasketaan joka kuukausi 12 vuodessa, niin siellä on osakkeita valtavasti. Niin se tuotto-odotus tällä yrityksellä on 10–20% sitten niistä sähkön tuotosta vielä päällä. Eli tässä on ihan tämmöinen aika kätevä tapa sitten tehdä lisätuloa ja sijoittaa sitä rahaa sen vihreään energiaan, joka on tietenkin meidän tulevaisuuden ala. Tässä on näitä perusteita vielä tässä. Ja seuraavassa markkinointikoulutuksessa, joka on ensi lauantaina, me käydään tarkemmin sitten, että mitä tämä tarkoittaa loppuasiakasmyynti, eli kun tässä on olemassa myös partnereille mahdollisuus pelkästään myydä näitä osakkeita. Eli monet, jotka haluaa sijoittaa tähän yhtiöön, niin ei ne halua tuohon verkosto-operaatioon laittaa niitä rahoja, ne haluaa niihin osakkeisiin. Eli jos sijoitetaan 250 000, niin siitä sitten mieluummin otetaan sitä osakkeesta se suurin osa. Siitä kerrotaan sitten ensi kerralla. Sitten tämä Upline Matching Bonus, niin tässä on aika uskomaton bonusjärjestelmä sellainen, että sinä voit tienata myös ylälinjan tuloksesta. Eli mitä paremmin sun sponsori tienaa, sen enemmän sinäkin voit tienata. Siellä on sellainen aika hauska järjestelmä. Jopa 7 tasoa sinun yläpuolelta. Jos on masteri, niin tienaa 7 tasoa omaa sponsorilinjan yläpuolelta joka kuukausi. Ja se on tehty sitä varten, että aika nopeasti se oma kuukausiaktiivisuus on kuitattu sitten sillä, että tienaa sieltä ylälinjasta myös. Ja sitten tässä maksetaan erikseen tämmöisiä johtajapalkkioita, eli kun saavuttaa aseman, spesialistiasemasta ylöspäin, kun saavuttaa aseman, niin sillä tulee tämmöiset kertabonukset sitten päälle. Ja sitten tämä uusiutuva ei-käteisbonus tarkoittaa sitä, että yrityksellä on tämmöisiä tapahtumia, niin näihin tapahtumiin sitten voi pätevöityä ihan ilmaiset lennot, 5 tähden hotellit ja muut saada sitten, kun pätevöityy niihin. Ja siellä on tarkat ohjeet niistä seuraavassa koulutuksessa. Sitten tämä direct bonus on mielenkiintoinen bonus, ja varsinkin tässä alkuvaiheessa se on iso juttu, nimittäin tämä yritys jakaa niistä pooleista, joissa ei ole vielä ketään, niin se jakaa niistä pooleista sitten niitä 4% tämmöiseen direct bonuksen. Eli ne, jotka sponsoroi porukkaa mukaan, niin se raha menee sitten, ne saa niin lisäbonusta niiden poolien lisäksi. Mutta oikeastaan tässä oli tämän markkinointisuunnitelman ensimmäisen osan osuus. Ja ensi viikon lauantaina, eli tämän viikon lauantaina kello 11 on tämä sama jatkokoulutus sitten tästä osasta 2. Ja jos teillä on jotakin kysymyksiä nyt tässä näin, niin tuohon chattiin voi kirjoittaa. Jos on jotain kysymistä tästä, niin me voitaisiin odotella, niin kirjoitelkaa siihen. Niin näen sitten, että mitä minä näen täältä. En tiedä, että näettekö te niitä chatin juttuja. Mutta tästä voi nyt katsoa, että jos on jotakin kysymystä, niin vähän kauttelen. Niin. No, sellaisia uutisia voin kertoa tässä välissä, että ensi viikolla 1.4. tämä homma on ihan aikataulussa. Yritys avaa silloin niin sanotusti virallisesti tämän myynnin, eli voi ostaa ja pätevöityä sieltä. Yrityksellä on sitten pääkonttori siellä, Euroopan pääkonttori siellä Puolassa, niin siellä on tilat jo laitettu ja saatiin tänään niitä kuvia jo sieltä. Ne 1. toukokuuta avaavat sitten sen pääkonttorin. Ja sitten sain Stefan Nurkisterin tietoa siitä, että kesäkuun puolessa välissä on sitten tämmöinen Euroopan eventti, ja siihen ehtii sitten valmistautua, ja tiedot tulee sitten siitä eventistä niin muutamien viikkojen sisällä. Ja sitten meillä tulee olemaan tämä landing page-systeemi, joka tuossa ensimmäisessä esittelyvideossa, joka pyöri tuossa alussa, niin se
se avautuu meille pian myös. Ja minä olen saanut ne suomenkieliset video, niin ne puheet, niin englanninkieliset, että mä käännän ne suomeksi, että me saadaan myös ne videot, ne landing pages, eli tämmöiset markkinointisivut suomeksi. Okei, täällä ei tullut kysymyksiä, oli sitten varmaan perustavaa laatua oleva selvitys, että mistä tässä on kysymys. Minä kiitän teitä kaikkia tästä osallistumisesta ja vielä toivotan teille oikein hauskaa illan jatkoa. Kiitos. Moi.